saksalaisella ja ennen kaikkea tanskalaisella. Villesonkin Keter. Niin. Keniasta tulee kovia kasinjuoksijoita. On jomat! Nykyisin lähetetään aina englannin kielellä kansainvälisessä kisassa. Mä lähdetään liikkeelle. Nyt kiireellä Sami Tanguin tärkeä sieltä ulkoa vetämään. Ja Rudisha sitten siinä vierellä toisiksi ulomaisella radalla. Kyllä Tangui menee kun sutta karkuu tuolla. Kiirettä pitää, että pääsee tuonne. Hirvistys on hirvittävä. Ja Rudisha siihen. Mutta kyllä tuo Jegon tapa juottaa niin ihaltava katsella. On, mutta katso Rudisha askelta. Ai. Vanha kasimies katsoo. Ihailen. Aika voimakkaan näköistä tuo ylävartalon käyttö, mutta kuten sanoit, nyt Sami Tanguy painaa menemään. Jotain muuten liian kovaa nyt. No jaa, kyllä siinä Rudisha on isku etäisyydellä. Pitkä on. Oi, 48-65. Nyt on kaikki sama. 49 alle menee Rudisha. Nyt anna palaa, Pepe. No niin. Siitä tulee minuutti täyteen. Siis karmea meno, hei. Rudisha. Jekokin irvittää nyt ja sieltä tulee myös Mansour Ali vasemmalta, mutta Rudisha ei kyllä apuja tässä saa. Nyt pitää painaa itse. Katso mikä ero. Nyt tulee maailmanennätys joskus. Hei, 1.41.11. 1.41.11. Nyt on ilme jo sellainen, nyt on haarukassa. Nyt on haarukassa. 1.41.11. Sitä tuijotetaan koko ajan. Nyt pitää jaksaa. Nyt on vähän kankea näkyy. Se menee! Askel on pitkä. Se menee! Rudisha! 1.41.11. Menee komeaa! Menee! Yes! Oho! Loistavaa! 1.40.1.09. Ja hei, nyt voi kyllä Rudisha pienestä kirjekuoresta antaa Sami Tanguille pienen kirjekuoren. Täällä aponeerataan. Seisaltaan, ei auta mikään. Oho. Ja minkälaisella juoksulla kaveri painoi menemään täysin yksin tuon 3,5 metriä. Wilson Kipketer on historiaa. Ei tietenkään ole, mutta maailmanennätys on historiaa. Mutta tietenkään vielä ei ole tullut varmistusta. On se sen verran alle, että todennäköisesti. Mutta ei se ollut kaukana mennä tuo 1.41 rikki. Ainoastaan 4 miestä on juossut alle 1.42. Kipketer, Rudisha, Cole ja Cruz. Ja nyt oli kyllä lähellä jo, että Rudisha olisi mennyt alle 1.41. Ja kun tämä 800 metriä on vanha perinteinen hurja laji, jossa historiaa on todella, niin kyllähän tämä on huikea suoritus. On kyllä. Ihan vapina käy täällä, ei auta mikään. Otetaanko pienet tässä? Otetaan. Tälle pitää ottaa. Mutta vaan energiaa juomaan. Rudisha. 22-vuotias kaveri. Aivan loistava. Hirveen askel, ei voi muuta sanoa. Nyt kun siinä ollaan ne sivut, niin aika monet näistä kisajärjestäjistä hän sivullaan ilmoittaa nämä ennätysbonukset. Löytyisikö sellaista tuolta? Ne on nimittäin aika huomattavat joissakin kisoissa. Nyt katsotaan tämä. No nämä ovat epäoleellisia juttuja, nämä tönimiset siinä vasemmalla. On komea askel. Hyvä pitkä on. Aivan mielen. Ja loppuun saakka. Ei tässä hirveä taistelu on kyllä tuossa viimeisillä metreillä, mutta onneksi kesti. Tätä minä olen odottanut. Yes. Ja täytyy sanoa, että tämä äijä juoksee alle 1.41. Ihan varma. Hän juoksee alle 1.40 vielä tulevaisuudessa. Tämä mies tekee sen. Okay. Rajat on tehty rikottavaksi. Tuossa kun pituus